Patu, tule! Tule, Patu! Tule! Hei! Hei, Patricio! Mene teidän kanssa. Patu, tule! Tule, Patu! Tule, Patu, tule! Oi, Patricio! Ah! Hyvä koira olet. No, mennään siihen, you know, grass. Hey. Well, not in a while, I guess. Hyvä. Patu, tule. Hey! Yes, I bet that tasted less stellar than Frito. Patu. Joo. Hei. Tule. Tuo Patu. Tuo tikku. He thought I would take it away from him. Patu. Paikka. Can you hold him? Paikka. Paikka. Patu. Oi. Patu, odota. Oho, nyt näet. Paikka. Hyvä. Ready? Hyvä, yes. Ei hauku. Ei hauku. Ei hauku. Hyvä poika. Hyvä, tule. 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 Patu. Patricio. Maybe give him a treat? Yeah, but I don't think he's going to pay mind to it. Patu. Patu. Tule. Tule. Paikka. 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 Ei. Hyvä. Hyvä poika. Paikka. Ei. Ei. Ei haukkaa. No ei se varsinaisesti, on se jo vuoden ja vähän päälle. Se on minkä ikä. Joo. Ei hauku.